Joel Pervoa alkuvuosi Hongan osalta kovia matseja viimeksi ja nyt Veikkausliiga 2 ensimmäistä ottelua ja 2 pistettä. Mitä paketoisit tämän alkuvuoden ja Veikkausliiga alun? No joo, Kaptaivalla oli tietenkin ihan jees ja jouduttiin aika koville siinä. Ja se oli sitten vähän liikaa vaan se 2 klubipeliä siinä sitten kuitenkin. Mutta totta kai oltiin kuitenkin aika lähellä, että kertoo siitä, että mihin me kumminkin pystytään sitten. Että me ollaan parhaimmillaan ihan siellä liigan kärkikastis varmaan, mutta että nyt tässä sitten tulee tämä sarja, niin varmasti se, miten korkealla pystytään se rima pitämään joka viikko, niin on se ratkaiseva. Tietenkin joka joukko on ihan sama juttu, mutta että meillä kumminkin sitä potentiaalia ja kapasiteettia on niin pelaajistossa kuin pelitavallisesti tai muutenkin, niin se tulee ratkaisemaan. Että nyt pari tasuria jo tuohon alkuun ja Kuopiosta varmaan joku voi olla ihan tyytyväinen se tasuri, mutta mä henkilökohtaisesti moni muukin varmaan silti pettynyt, että siinä ei pelattu ihan parhaimmillaan, ei pystytty niinku ihan parhaaseen suoritukseen vielä siellä ja parannettiin toki silloin, mikä oli hyvä, että toka puolen aika siellä Kuopiossa oli jo parempaa. Lahti-peli totta kai selkeästi olisi pitänyt voittaa se peli, että mulle niin kuin Lahti tuli välttelle tappio tänne ja sinne sai just se, mitä ne halusi täältä. Että me luotiin ne pari hyvää paikkaa, mistä olisi maali pitänyt tehdä ja sitten se peli luonne olisi muuttunut kokonaan, kun Lahti olisi joutunut alkaa pelaa enemmän futista eikä vaan puolustaa. Mutta se on futista, se on ihan normaali, että noin käy ja nyt meidän pitää vaan yrittää keskittyä edelleenkin siihen omaan juttuun. Että me tehdään paremmin niitä asioita, mitä me harjoitellaan, jos ollaan sovittu, niin sit kyllä niitä voittoa alkaa tulla, se on ihan varma juttu. Mitä pelillisiä asioita Vesko on painottanut tämän Lahti-ottelun jälkeen? No just sitä meidän yhteistyötä, kun meillä on pallo. Että meiltä pitää tulla vaan luontevaammin ja enemmän niitä aloitteita, kun me hyökätään, että me ollaan vaarallisempia. Että just varsinkin, jos vastustajalla on monta pelaajapalloa tiiviinä paljon jengiboksissa, niin silloin se pitää olla just eikä melkein se meidän suorittaminen, että se on hyvin vaikea muutenkin murtaa semmoista puolustusta, niin silloin jos me ei tästä hyvin, niin sit se on vielä vaikeampaa, että sitten mennään ihan siellä sattumaan. Palloa sitten, että jos se pallo nyt sattuisi pomppia boksissa jollekin meidän jätkällä, niin kiva juttu, mutta me yritetään nyt kuitenkin sitten ihan tietoisilla malleilla sitten ratkoa niitä ongelmia. Mitä sä odotat SIK-reissulta, millä fiiliksillä Honka lähtee sinne? No totta kai lähdetään hakemaan voittoa, että ei meillä ole mitään muuta, ei meillä niinku mihinkään lähdetä kattelemaan maisemia, että voitto mielessä ja lähdetään totta kai parantaa ja yritetään pitää mukana ne, mitä oppii saatiin viime SIK-pelissä ja yritetään kaivaa uudestaan voitto Seinäjoelta, että se ei ole helppo mesta ja vaatii meiltä tosi hyvää onnistumista. Kiitti paljon, tsemppiä sinne Joel. Kiitos.